Jarno tulee lavetille, niin mun on pakko jakaa sellainen juttu. Herra tosi voimakkaasti puhuu mun sydämelle. Mä tuun joku kerran nostaa tästä enemmän asioita esiin. Mä en pysty tässä, mulla ei ole aikaa tässä tuoda tätä kokonaan, mutta tänä päivänä Herra puhuu siitä, että ihmisten ylle, vihollinen pyöri, ihmisten ylle julistetaan kirousta. Eri väylien kautta, myös toisten ihmisten kautta, jotka on vihollisen talutusnuorassa. Ja Herra puhuu meille rauhaa. Herra puhuu meille siunausta. Kaikki valtias Jumala muistuttaa meitä siitä, että me ollaan Jeesuksessa Kristuksessa, me ollaan siunattuja Jumalan lapsia. Niin kuin Raamattu opettaa, siunaus on suurempi kuin kirous. Siunaus on suurempi kuin kirous. Täällä 5. Mooseksen kirjassa luvussa 28 sanotaan, ne on ennen lukua, että kuuliaisuuden siunaus ja tottelemattomuuden kirous. Mulla tuli mieleen, kun Pyhänkin nosti näitä asioita sydämelle, tuli mieleen näky, jonka Herra näytti jossain vaiheessa, siitä jo joku verran aikaa. Semmoisen näyn, että me oltiin Jumalan lapsina semmoisen siunaavan Jumalan käden alla. Ja Jumala ei työnnä meitä pois sieltä siunaavan käden alta, mutta me voidaan itse omilla valinnoillamme astua pois sieltä. Ja vihollinen vetää meitä pois sieltä siunaavan käden alta. Kiusauksilla, erilaisilla, se yrittää meitä lamaannuttaa, painaa alas, lannistaa, että me tartuttaisiin kaikkeen siihen, mitä tämä maailma tarjoaa. Että me itse valinnoillamme astuttaisiin pois sieltä Jumalan siunaavan käden alta. Jos susta tuntuu siltä täällä tai kotikatsomuissa, että sä oot astunut ulos sieltä Jumalan siunauksen alta, niin Herra kutsuu sua rakkaudessaan takaisin. Jumalan siunaus on suurempi kuin mikään kirous. Julistetaan siunausta sen kirouksen sijaan, mitä tämä maailma joka tuutista työntää. Valhetta, pelkoa, kaiken maailman saastaa. Kirousta. Antikristillistä kirousta työnnetään meidän päälle. Mutta meidän kaikki valtias Jumalamme on kaiken sen yläpuolella. Ja Jumalan siunaus ja Jeesuksen Kristuksen nimi murtaa niitä kirouksia. Ja Herra haluaa vahvistaa meitä, muistuttaa meitä siitä, kenen puolella me ollaan. Me ollaan voittajan puolella. Iä kaikki sen voittajan puolella. Halleluja! Onko suurempaa etuoikeutta? Ajatelkaa, meidän kaikkivaltias Jumala on luonut kaiken. Hän on tehnyt kaiken. Hän pitää kaikkia lankoja käsissään koko ajan. Jos kuulet Herran sinun Jumalasi ääntä, no pidä tarkoin kaikki hänen käskynsä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, niin Herra sinun Jumalasi asettaa sinut korkeammaksi kaikkia kansoja maan päällä. Ja kaikki nämä siunaukset tulevat sinun osaksesi ja saavuttavat sinut, jos kuulet Herran sinun Jumalasi ääntä. Kuuntele. Siunattu olet sinä kaupungissa ja siunattu olet kedolla. Sinun identiteettisi on olla siunattu Jumalan lapsi Jeesuksessa Kristuksessa. Sinä olet siunattu ja vihollisen kirouksella ei ole sinussa sijaa. Elä ota vastaan sitä vihollisen alas painamista, millä se yrittää meitä painaa alas ja yrittää meitä saada tarttumaan asioihin, jotka vie meitä kauas Jeesuksesta. Herra haluaa siunata meitä kaikilla elämän osa-alueilla. Siunattu on sinun kohtusi hedelmä ja maasi hedelmä. Sinun karjasi hedelmä, raavaittesi vasikat ja lampaittesi karjasat. Tässä puhutaan siitä, että meidän lapsemme on siunattu ja kohtumme hedelmä, meidän maamme hedelmä, sinun karjasi hedelmä, raavattesi vasikat, lampaittesi karitsat. Eli kaikki mitä me tehdään, kaikki, meidän myös talous, meidän työelämä, kaikki, me ollaan siunattuja Jumalan lapsia. Vihollinen yrittää valehdella sinulle muuta, mutta se saa räksyttää rauhassa. Sille kuuntele, sinä olet siunattu. Jeesuksen nimessä.
kylvetään siunausta itsemme ylle, perheemme ylle, läheistemme ylle, työkavereiden ylle, naapuruston ylle. Kylvetään siunausta. Siunattu on sinun korisi ja sinun taikinan kaukalosi. Siunattu olet tullessasi ja siunattu olet lähtiessäsi. Kuulitko? Sinä olet siunattu tullessasi, sinä olet siunattu lähtiessäsi. Tarkoittaa sitä, että missä sinä oletkaan, sinä olet siunattu. Siunaus on suurempi kuin kirous. Me tässä hetkessä murretaan sitä perkeleen kirousta ihmisten yltä. Me murretaan sitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me murretaan sitä talousasioiden yltä, seurakuntien yltä, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me julistetaan, koska meidän suumme tunnustuksessa on voima. Me julistetaan tässä hetkessä kaikki valtiaan Jumalan siunausta seurakuntien ylle, Jeesuksen seurakuntien ylle Suomessa, Euroopassa, koko maanpiirillä. Me julistetaan kaikki valtiaan Jumalan siunausta koko Suomen ylle, Euroopan ylle, maanpiirin ylle, Jeesuksen nimessä. Julistetaan siunausta sen kirouksen sijaan, jolloin vihollinen yrittää kirota ja haluaa kirota ja vetää meidät pois Jeesuksen läheltä, vetämistä meidät pois Jumalan suunnitelmista. Moni on sen vihollisen alas painavan kirouksen takia menettäneet uskonsa. Moni on luopunut kutsustaan. Mutta nyt on aika herättää ne kutsut takaisin henkiin. Sinua tarvitaan. Sun Jumalan antamaa kutsua. Se kutsu, mikä sulla on. Tämä maailma tarvitsee sitä. Herra haluaa nostaa sen tavallaan, kun kukka monella on. Kutsu on tavallaan niin kuin kukka, joka on mennyt lumen alle piiloon. Kukka näyttää kuolleelta, kun se on siellä lumen alla. Mutta mitä tapahtuu, kun aurinko paistaa? Keväällä, kun aurinko paistaa, lumi ja jää sulaa. Jumalan kirkkaus alkaa paistaa. Se sama kukka nousee ylös. Ja se on kauniimpi, kun me voidaan edes käsittää. Mä otan kukaan käteen, niin mä näen valtavan Jumalan rakkauden siinä jokaisessa kukassa. Kukaan terälehdessä. Sinä olet se kukka. Ja sinun kutsusi on se kukka. Ja sanotaan vihollisille, että nyt riittää. Minä olen siunattu Jeesuksen nimessä. Täällä on kalppia. Annetaan sydämemme Herran eteen, että hän saa nostaa hänen antamansa kutsut meissä jokaisessa esiin. Meillä on seurakunnissa valtavasti kutsuja, jotka on tällä hetkellä piilossa. Ja tiedätkö, Jeesus nostaa ylös niitä kutsuja. Hän nostaa niin kuin sen kuolleen kukaan keväällä, kun se nousee taas eläväksi. Herra haluaa nostaa eläväksi meille antaman kutsut. Jumala on antanut meille monenlaisia kutsuja, että me voidaan täyttää hänen voimassaan monenlaisia tehtäviä tässä ajassa. Ja meidän, Jumalan meille antamia niitä lahjoja ja niitä kutsuja tarvitaan. Niitä tarvitaan nyt. Tämä maailma tarvii niitä. Että me nostetaan, tai Herra, annetaan Herran nostaa meistä esiin ne kutsut ja ne lahjat, jotka Herra on meille antanut. Herra on antanut meille lahjoja, luonnollisia lahjoja, hengen lahjoja. Me ollaan siunattuja. Haluatta sukea tätä enempääkin, en mene kuitenkaan pitkälle tästä. Tässä olisi niin paljon tärkeää asiaa, mutta lausu Herran Jumalasi edestä, sanoi minun, väärä luku. Herra antaa sinun voittaa vihollisesi, jotka nousevat sinua vastaan. Yhtä tietä he lähtevät sinua vastaan, mutta 7 tietä he sinua pakenevat. Kuuntelko uudelleen. Herra antaa sinun voittaa vihollisesi, jotka nousevat sinua vastaan. Yhtä tietä he lähtevät sinua vastaan, mutta 7 tietä he pakenevat. Sano minun perässäni. Suurempi on hän. Suurempi on hän. Joka on minussa. Joka on minussa. Kuin se, joka on maailmassa. Kuin se, joka on maailmassa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Sillä vaikka vihollinen painaa alas, se yrittää hyökätä, se lannistaa, latistaa, mutta Herra antaa aina loppujen lopuksi voiton.
Hän vaan odottaa, että me nöyrymme hänen edessään. Annamme tavallaan itsemme Herralle, että hän saa puhdistaa meidät, hän saa täyttää meidät hänen voimallaan. Niin meidän kautta virtaa Jumalan voima, jonka edessä saatana voima ei edes kestä. Mä oon nähnyt tämän monesti. Riivaajat voi alkaa manifestoitumaan, kun sä oot vaan läsnä. Koska Jumalan henki on sinussa ja minussa. Mä oon nähnyt tämän myös hengessä, kun vihollinen hyökkää vastaan. Mä oon nähnyt tämän. Välillä on kerran Herra herätti mut yöllä, että legio hyökkää. Hän olisi voinut pysäyttää se heti, mutta hän odotti multa uskon askelta. Että pelähdeinkö mä, menkö mä sen alle. Mä tunsin sen voiman, mikä sieltä tuli. Ne yritti mut lannistaa, saamaan perääntymään mun kutsusta. Herra odotti vaan uskon askelta. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Lähtekää kalppimaan, nyt! Soisamme lujana Herrassa. Ja Herra antoi mun nähdä, kuinka 7 tietä ne kalppivat pakoon. Sillä Jeesuksessa Kristuksessa on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sinussa on tämä voima. Kun me vaan käytetään sitä. Herra antaa sinun voittaa vihollisesi, koskee juuri sinua. Herra antaa sinun voittaa vihollisesi, jotka nousevat sinua vastaan. Yhtä tietä he nousevat, lähtevät sinua vastaan, mutta 7 tietä he sinua pakivat. Kuuntele vielä. Herra käskee siunauksen seurata sinua jyväaitoissasi ja kaikessa, mihin ryhdyt. Herra käskee, hän käskee siunauksen seurata sinua jyväaitoissasi. Myös ajallisissa asioissa, myös taloudellisissa asioissa. Ja kaikessa, mihin ryhtyy. Herra siunaa sinua siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi sinulle antaa. Halleluja. Kiitos Herralle. Ja Herra antaa sinulle yleen runsaasti hyvää. Tekee sinun pohtusi hedelmän. Karjasi hedelmän, maasi hedelmän yhden runsaaksi siinä maassa, jonka Herra sinun isillesi vannatulla valalla on luvannut antaa sinulle. Vaikka tämä maa ja maailma, sitä tulee ravistelemaan taloudellisilla ongelmilla vaikeuksilla, emme enempää siihen. Meidän elämässämme voi kasvaa hedelmää yliluonnollisella tavalla. Kuten Raamatusta nähdään, Iisakin ympärillä kasvoi maa satoa, vaikka joka puolella oli täysin kuollut. Jumala siunasi Iisakia, ja Iisakin ympärillä maa tuotti satoa, kasvoi hedelmää. Sillä Jumalan siunaus sen tekee. Jumalan siunaus on suurempi kuin kirous. Muista, sinä olet siunattu. Tehdään semmoinen yhteinen päätös, että nyt me ei enää anneta vihollisille mitään sijaa meidän elämässä. Jeesus Kristus on maailman voittaja. Hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, ja hän asuu henkisen kautta sinussa. Me ollaan Jeesuksessa enemmän kuin voittajia. Ja sanotaan saatanalle, että nyt riittää Jeesuksen nimessä. Sinä olet siunattu. Aamen. Nyt, Jarno veljemme, olisi hyvä ja annetaan semmoiset tammutuvat aplodit. Joo, kiva olla tänään täällä teidän kanssa. Ja niin, tässä viime aikoina, mitä mä oon jakanut ja kokenut ja tuntenut, niin kuin, mitä Herra haluaa tässä maassa tehdä ja miltä meidän kokoontumisten pitäisi näyttää, niin se on ollut vähän erilaista kuin mitä, mihin me ollaan ehkä totuttu. Ja joskus on tarkoittanut sitä, että täytyy istua saarnatessa ja joskus on tarkoittanut sitä, että täytyy polvintaan saarnata ja tehdä asioita eri tavalla. Koska me ollaan niin hyvin juurruttu tähän tietynlaiseen kokouskulttuuriin, mikä meillä on. Ja vaikka me ollaan niin kuin tämmöisiä karismaattisiakin uskovia, niin silti meillä saattaa olla maneereita ja semmoisia niin
rutiineita ja sitten me katsotaan vähän niin kuin kirkon piiriin, että joo, niin lopaa ne kaavat ja jutut. Ja meillä on itsellä ihan samanlaiset kaavat, ne on vaan vähän erinäköiset, eikö niin? Ja me ei olla oikeastaan yhtään sen parempia, vaan niin kuin tiedätkö, tehdään oman näköiset kaavat. Mutta Raamatun mukaan niin Herran henki ja missä Herran henki on, niin siellä on vapaus. Niin, onko täällä Herran henki nyt paikalla? Halleluja. Vähän niin kuin aistivina niin näin, että Herran henki olisi tässä paikassa, koska täällä Jeesus on korotettu ja ylistetty. Yleensä hän tulee sinne ja myöskin vahvistamaan, että todella hän kirkastaa Kristusta siellä, missä Herran henki saa liikkua ja toimia. Meillä Elävät virrat -seurakunnissa nämä kokoukset ei ole nimeltään Jumalan palveluksia, ja sillä on ihan oma syy, miksi näin on Jumalan palveluksia. Eli tuo Jumalan palvelussana on muutenkin vähän niin kuin erikoinen, että onko se niin, että Jumala on palvelemassa meitä vai me ollaan palvelemassa Jumalaa? Se on mua vähän tämmöisiä kysymyksiä herättänyt, että kummin päin tämä menee. Ja kuka tekee ja mitä tekee. Ja siksi meillä nämä on Jumalan kohtaamisen iltoja tai iltapäiviä. Turussa nyt parhaillaan samaan aikaan myöskin kokous, ja siellä on itse kastekokous. Ja siellä on sellainen kuukauden ikäinen uskova menee kasteelle. Ja niin oli tuolla, me oli eilen pikkujoulut, seurakunnan pikkujoulut tuolla Forssassa meidän kotona. Ja hän oli siellä morjastumassa, oli viikko sitten tullut ekan kerran seurakuntaan ja nyt oli mukana siellä, tänään menee kasteelle. Tällainen kiva pieni todistus uskoontulosta ja siitä, että hän oli ollut käytännössä lapsesta asti masentunut, eli vapautunut täysin masentumista. Ja se on aika hieno juttu. Että kyllä Jumala toimii ja liikkuu täällä. Mutta ollaanko me valmiita kohtaamaan Jumalaa? Se onkin se isompi kysymys. Sopiiko se meidän virtaan, että me kohdataan Jumala? Koska tämä ei ollut Teemu ja Minnan kohtaamisen ilta, eikä Jarno ja Ilonan kohtaamisen ilta, tai kenenkään muukaan ihmisen kohtaamisen ilta, vaan Jumalan kohtaamisen. Amen. Ja ollaanko me valmiita raivaamaan kaikki pois tieltä, että me saadaan kohdata Jumalaa? Ja onko se tärkeää, että me kohdataan Jumalaa? Eikö me voidaan vaan pitää semmoinen ihan kiva kokous ja Jarno, otat nyt semmoisen hyvän saarnan ja sitten välillä vähän huudat ja innostat meitä ja sitten me ollaan tosi tyytyväisiä, sitten me laitetaan kolehtiin hyvä seteen ja sitten juodaan yhdessä kahvi. Ai että jos te tietäisitte, että siellä on vielä jotakin jälkiruokaa, mikä ei näy tuossa. Sitten just aikaa. No joo. No tiedätkö, miten helposti me mennään siihen, että me vaan vuodesta toiseen viikot vieriin ja taas tulee joulu ja sitten tulee juhannus ja Elävät virrat järjestää taas joku konferenssi ja on taas kivaa hengellistä touhua järjestää. Eikö kuinka helposti me mennään siihen? Kaikki ne on sinällään hyviä asioita, niin se niinku juhannusjuhlissa ei ole mitään pahaa, uuden vuoden juhlissa ei ole mitään pahaa, kokouksissa ei ole mitään pahaa, mutta mitä varten me oikeasti tullaan tänne? Mitä varten? Kohtaamaan. Kohtaamaan elävää Jumalaa. Ja mihin se sitten johtaa se kohtaaminen? Mihin se kohtaaminen johtaa? Siihen, että päästään ensi viikolla uudestaan taas kohtaan. No kyllä. Mutta tiedätkö, sä voit kohdata Jumalaa jo heti kotiin mennessä uudestaan taas. Ja huomenna voit kohdata Jumalaa ja voit kohdata maanantainakin kerta kaikkiaan. Se on aivan pöyristetty. Maanantainakin. No oikeastaan se olisi, jos sanotaan tänne sanonta, että maanantai on kaikkein pahin päivä viikosta, kun aina uusi arkiviikko alkaa, niin just silloinhan sun pitäisikin kohdata Jumalaa. Just silloin, kun sulla on se kaikkein pahin päivä tai pahin tilanne, niin silloinhan sun pitäisi kohdata Jumalaa. Koska kuka sen olosuhteen muuttaa? No ei paholainen ainakaan muuta. Se vaan vie sun syvemmälle sinne, ja niin kuin sisko sai tällä tiedon, että joku on tullut tänään masennuksen kanssa tänne, niin saa lähteä täältä vapaan. No se on se Jumalan ajatus, että kun me ollaan hänen kohtaamisessa, niin jotakin muuttuu, mikä tuo hänen läsnäolonsa ja paikkaan siihen meidän elämäntilanteeseen ja olosuhteeseen. Mutta onko todella seurakuntien keskellä Herran hengen vapaus liikkua? Tiedätkö, kuka määrittelee sen,
että onko Jumalalla vapaus toimia jossakin tilanteessa. Jos nyt, niin, aivo on hyvin jyvällä. Jos sun eteen tuodaan peili, niin vastaus on siinä. Ja tiedätkö, se, että sinä et halua kohdata Jumalaa, ei sitä tee mua kohtaamista Jumalaa. Kyllä, amen. Mutta se kummasti auttaa, mitä enempi on sellaisia ihmisiä paikan päällä, jotka haluaa kohdata Jumalaa. Koska se vaikuttaa tähän ilmapiiriin, mikä meidän ympärillä täällä on. Me laulettiin alkuun tuosta, ilmapiiri muuttuu nyt, koska Herran henki täällä on, ja armahdan teitä laulamista enemmän. Koska ilmapiiri voisi muuttua. You know. Muuttuu. Muuttuuko se parempaan suuntaan, niin että mun kannattaa olla sitten niin kuin rauhallisempi sen laulamisen. Se ilmapiiri muuttuu, sillä on vaikutusta sillä sun asenteella ja sun osallistumisella. Ja eikä se tarkoita, että aina täytyy olla niin kuin helppoa lähteä siihen. Peesaa silloin niitä, jotka on niin kuin hirveässä virrassa jo heti kokouksen alussa. Hyppää siihen peesiin, tiedätkö, kun et itse jaksa tai et pysty tai oot vaan niin kipeä ehkä joko sisäisistä asioista tai fyysisistä asioista. Niin peesaa silloin. Mutta vältä sitä, että niin kuin, tiedätkö, koko kokouksen läpi olisit siinä kanttura hengissä, etkä antaisi mitään pientä mahdollisuutta Jumalalle tuoda jotakin valoa siihen sun elämään. Et vaikka tekisit minimissään sen, että okei, hyvä on Jumala, mä oon tässä, teen mitä sä haluat. Se auttaa tosi paljon. Mutta jos sä sanoit, että sä näet sen vaivan tämmöisenäkin lumipyrypäivänä, niin tänään sä näet sen vaivan, että sä raahat itses tänne. Sit sä oot niinku luukut kiinni koko ajan. En ota vastaan. Mä tykkään tästä masennuksesta, mä tykkään tästä pahasta olosta. Mä tykkään niin pelloa täällä synkkyydessä. Tiedätkö, mä voin tunnustaa, että mä joskus teen näin itse. Mä tykkään velloa jossain mun omassa synkkyydessäni. Mutta vaan tullakseni sieltä valoa. Ja nähdäkseni, kuinka hyvä Jumala on. Mä sanon tämän siksi, että sä et ajattele, että ei kai pastoreilla huonoja päiviä ole ja näin. Kyllä meillä on, Kyllä meilläkin on huonoja päiviä. Meillä on tilanteita, mitkä saattaa ahdistaa tai masentaa meitä tai mieltäkin heittää tuo häittöltiin ikkunasta olla, että ei sitä mitään tule. Mutta sitten, kun me ollaankin siinä Jumalan kohtaamissa, se ajatus muuttuu. No tuleehan tästä sittenkin jotakin. Miksi tästä tulee jotakin? Koska Jumala on hyvä. Koska Jumala on kaiken aikaa hyvä ja hän haluaa tehdä hyviä asioita. Vaikka tuo maailma pimenee täällä, niin se valo, mikä meissä on, näkyy entistä kirkkaammin. Amen. Nyt me luetaan Raamatusta yksi tärkeä kohta. Se, mistä mä aloitin. Toinen korinttalaiskirja luku 3 ja 17 äsken luettiin, eli Herran henki ja missä Herran henki on, siellä on vapaa. Ja 18 sanoo, me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastumista, muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Jeesus ei kävele fyysisesti tuosta tänne näin, ja sitten hän tulee muuttamaan sinua. Ja hän ei tee sitä, niin kuin me ollaan ehkä totuttu jossain, kun mä kirjoitin päivän sanaa, jos seuraat meidän Facebook-sivua tai Instagram-sivua tai nettisivua, niin voit lukea sieltä, yritän aina silloin tällaisen kirjoittaa yleensä joka päivä, joskus vapaa päivänkin saatan pitää. Niitä oli 1000 tekstiä siellä. Jos tuntuu siltä, että niinku sanaa ei maistu sillä saa pitkinä saada, niin käy sieltä lukemassa niitä lyhkäisiä pätkiä. Joidenkin elämä on muuttunut sitäkin kautta. Olen ollut esimerkiksi vaikka vaikea lukea Raamattua, ei ole päässyt siihenkin, että saisi tavallaan lukea Raamattua. Niin mene ja lue, siellä on muutama jää ja sitten pikkusen avattu sen. Ja siitä voi tulla sulle hyvä rutiini, aamupala esimerkiksi. Tai päivällinen tai luonnosta, mikä ikinä minä sen haluat käydä. Niin, mä kirjoitin semmoista asiasta, kun jossain kohtaa, se oli varmaan ehkä jotakin 2000-luvun vaihdetta, kun alkoi telkkariin tulla semmoisia ohjelmia, tämmöisiä erilaisia muuttumisleikkiä. Ohjelmia. On niitä tietysti tänäkin päivänä, mutta niitä alkoi tulla ja joku väsynyt perheenäiti ruutuun ja ne oli ihan räjähtänyt ja huonot vaatteet ja kaikki oli pielessä. Ja sitten joku alkoi sairaamaan, tuli parturikaan päin, että hei no niin, tästä, niin mennään laittaa hiukset kuntoon ja sitten mentiin manikyyriin ja pedikyyriin ja
mihin kaikkeen kyyriin ne meikään. Ja sit laitettiin ja sit vietiin vaatturille ja sitten katsottiin sopivat vaatteet ja vähän laitettiin väriä siihen. Niin näette, mulla on väriä ihan hirveästi tässä nyt. Mustaa ja valkoista. Niin sitten nähtiin upea ulkoinen muutos. Muutaman päivän tämmönen pikaprosessi. Ja sitten, vau, onks tää sama ihminen? Ja sitten, no tänä päivänä on näitä erilaisia muuttumisohjelmia, on vaikka suuri pudottaja, missä pudotetaan painoa. Ja joutuu vähän itsekin näkemään vaivaa siinä ja sitten laitetaan elämää kuntoon. Ja sitten on ruokaohjelmia, missä muutetaan ruokakulttuuria. Katsotaan, että mitä sä oot syönyt, laitetaan siihen pöydälle, että mitä sun viikon ruokalista siinä on. Ja sitten asiantuntija antaa sulle ohjeet. Nämä on kaikki tavallaan ihan hyviä ja kivoja juttuja, ei niissä niinku mitään. Ne kaikki perustuu siihen, että jotakin ulkoista muutetaan. Ja sitten kuitenkin mun Raamatussa lukee, että tämä ulkoinen on katoavaa. Ja tämä ei peri koskaan Jumalan valtakuntaa. Mutta meidän sisällä on jotakin, mikä on ikuista. Ja sitten Raamattu äsken tässä sanoi, että me muutumme. Jotakin meissä kuitenkin on kutsuttu muuttumaan. Meihin on annettu uudesti syntynyt täydellinen henki, joka on Jumalan henki. Ymmärretään, että se ei voi muuttua. Eiks niin? Koska meidän ikuinen Jumalan henki, ei se muutu mihinkään. Mutta meissä on sielu, joka määrittelee meidän persoonan, kaiken mitä meissä on. Meidän, niin, mikä Teemu on, niin se perustuu siihen, mitä Teemu sielussa on. Mitä Minna on, se perustuu siihen, mitä Minnan sielussa on. Mitä Jarno on, se perustuu siihen, mitä Jarno sielussa on. Ja tätä sielua meissä on kutsuttu muuttumaan. Ja me huomataan se meidän sisimmässä, että meillä on muutoskaipaus. Jos me mennään semmoiseen seurakuntaan, missä ei välttämättä virtaile niin hirveästi. Niin me ollaan vähän siltä, että tämä vähän kaipaisi pientä muutosta. Tai kun mä menin aikanaan seurakuntaan, niin mä huomasin ensin, että minä tarvitsen muutosta, koska mä olin tullut synnistä. Ja mä en olisi halunnut millään muuttua. Mutta mä tajusin, että mun täytyy ensin muuttua. Sitten mä tajusin, kun mä olin alkanut jonkin verran muuttua, mä tajusin, että tämän seurakunnan itse täytyy myös muuttua. Ja sitten mä oon tajunnut, että Suomen kristillisen hengellisen tämän kentän täytyy muuttua myöskin. Ja jatkuva niin muutoskaipaus on johonkin. Ja sitten yksilötasolla on myös sitä. Mä ymmärrän jo pelkästään, kun joskus suostuu keskustelemaan vaimoni kanssa, niin ymmärrän, että minun täytyy muuttua. Ja toistetaan. Me ollaan aina muutoksessa. Koko ajan me ollaan muutoksessa. Joku ajaa meitä muutokseen. Se on jotakin, mikä on rakennettu meidän sisään, että me ei jää paikalleen. Jokin ajaa muutokseen. Ja mä uskallan sanoa sen näin, että Jumalan henki on se, joka ajaa meitä muutokseen. Ja Jumalan henki haluaa viedä meidät aina siihen Jumalan parhaaseen. Ei siihen niin kuin riman ylittäjään. Tiedätkö, vähän niin kuin jos olit koulussa sellainen, että tästä aineesta kelpaa, että mä pääsen läpi. Mä voin tunnustaa, että mä olen joskus sellainen joissakin tietyissä aineissa. Me sitten mennään liikunnallisiin aiheisiin, niin mulle kelpaisi pelkästään 10. Eikä muuta vaihtoehtoa, jos mulla ei ollut 10 liikunnasta, niin mä en melkein syytä opettajaa näitä siitä itteen. Mutta tietysti me ymmärretään tämä, että me voidaan olla tämmöisiä, että mennään sieltä, mistä aitaan matalia vähän vielä sen alempaa. Mutta kun Jumala ei halua, että me jäädään siihen. Vai Jumala haluaa. Pyhä henki on erinomaisuuden henki. Hänessä on kaikki erinomaista, täydellistä. Jumala haluaa muuttaa meitä hänen kaltaisekseen, niin kuin me luettiin muistaakseni täällä. Muutumme saman kuvan kaltaiseksi. Kenestä tässä puhutaan? Mistä tässä puhutaan? Tässä puhutaan Jeesuksesta. Katsotaan tuosta yksi pari muuta Raamatun jää, että mä haluan ottaa tähän kylkeen. Jatketaan sitten. Roomalaiskirje 8 ja 29 sanoo näin. Sillä ne, jotka hän on ennalta tuntenut, hän on myös ennalta määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Poikansa kuvan kaltaiseksi. Siis sellaiseksi kuin Jeesus on meidät kutsuttu. No näytetäänkö me aina sillä? No ollaan ihan rehellisiä, ei aina näytä sillä. Mutta se on se päämäärä, mihin Jumala on meidät
määrännyt, ei siis ehdottanut, että Kari, haluaisitko sä nyt olla vähän Kristuksen näköinen? Ei, se on määrätty, että Kari, sinusta tulee Kristuksen näköinen. Kristuksen kaltainen, kaikki se, mitä Kristuksessa on Karissa ja tulee olemaan sitä, tulee näkymään sitä. Se on määrätty todellisuus. Mutta Jumala ei ole tehnyt meistä robotteja. Sä ymmärrät sen. Vaikka täällä on määräys olemassa, sä voit silti tehdä päinvastoin. Onhan tuohon liikenteessäkin määräysiä olemassa. Siellä on määräys, tässä 180 ja sä voit painaa kaasun pohjaa, painaa niin paljon kuin autosta lähtee. 120-140. Jos on pikku mosse, niin sillä ette pääse siihen 80. Siellä on määräyksiä, mutta riippuu siitä, haluatko sinä noudattaa sitä määräystä. Vai rikotko määräystä? Ja samalla tavalla, Jumala on nyt määrännyt meidät jo ennalta poikansa kuvan kaltaisiksi. Että hän olisi esikoinen monien veljen joukossa. Me ollaan Jeesuksen veljiä, Jeesuksen siskoja. Ja hän on määrännyt sut olemaan kaltaisensa. Ja mitä sä nyt tähän sanot? No ei, kiitos. Minä olen nöyrä suomalainen ja minä tykkään olla tällainen. Minä olen aika huono. Sinä olet siunattu. Mutta tiedätkö, me valitaan se. Sanotaan me kaikkea muuta, katsotaan, no kun mulla on tää epäonnistumislista täällä. Tai mulla on tällaiset syntiongelmat. Tai mulla on vähän hankalaa nyt kotona, tai mulla on sitä ja mulla on tätä. Et me selitellään. Mut auttaako sähän joku selittely? Jumalan sana on sellainen asia, että sitä vastaan sinä ja minä ei pärjää. Ja mä eilen sanoin, yhdelle ystäville juteltiin yhdestä hankalasta asiasta. Mä sanoin, että niin kauan ihmisellä on ongelmia, riippuuko se sitten syntielämään tai mihin tahansa tämmöiseen identiteettiongelmaan, niin niin kauan ihmisellä on ongelmia, kun ihminen on eri mieltä Jumalan kanssa. Niin kauan ihmisellä on ongelmia. Sä näet, kirkko on muuttanut kaiken mahdollisen, mitä voi muuttaa. Jos nyt otettaisiin vaikka tää seksuaalivähemmistöasiat, puhutaan homoista ja lesboista ja näin. Että se olisi Raamatun mukaan hyväksyttyä ja että se on ihan ok, että ei tässä mitään ongelmaa. No onko se ongelma niiden ihmisten elämästä poistunut, jotka ajattelee, että hän on homoja tai lesboja? Ei se ongelma ole poistunut minnekään, vaikka kirkko sanoo, että nyt ei ole ongelma, voitte olla mitä haluatte. He kärsii jatkuvasti edelleen siitä syyllisyydestä ja häpeästä, siitä huolimatta. Ja sä muistat ehkä jo kauan aikaa sitten, kun tuli tämä laki, että sai olla tämmöinen rekisteröity parisuhde. Vanhemmat ainakin muistaa hyvin. Me ihmiset ajattelee, että nyt se ongelma ratkee. Heidän syyllisyysongelma ratkee, kun he saa nyt rekisteröityä parisuhteessa virallisesti. Ei ongelma poistunut. Ruvettiin miettimään, että no mikä juttu tässä on, kun ongelma ei poistu. Me tarvitaan samanlainen avioliitto kuin kaikilla muillakin. Sitten se ongelma ratkee. Ja sitten ruvettiin ajamaan, että täytyy olla tasavertainen avioliitto. Täytyy päästä kirkossa vihkimään näin. No nyt se meni tässä muutama vuosi sitten läpi. Nyt muutamat kirkot jo vihkii näitä. No ratkesko ongelma? Ei ratkenut. Ongelma ei ratkea, koska sä oot eri mieltä Jumalan kanssa. Se on ihan sama, sanooko kirkot, papit, piispat, mitkä tahansa, mitä tahansa. Jos se on vastoin Jumalan sanasta, mitä Jumala on ilmoittanut, niin sulla on ongelma. Eikä se ratkea ennen kuin sä oot samaa mieltä Jumalan kanssa. Sitten kun sinä ja minä ollaan samaa mieltä Jumalan kanssa, ongelma voi alkaa ratketa. Se on aivan ensiehto. Siihen, että minä tai sinä voidaan muuttua. Meidän täytyy nöyrtyä Jumalan edessä. Se on salettiin, että Jumala ei nöyrty meidän edessä. Mä voin sen juonipaljastuksen sulle kertoa. Jumala ei nöyry sun edessä. Sinä ja minä nöyrymme Jumalan edessä. Kuuliaisuuden siunaus. Siellä on myös tottelemattomuuden kirous. Niin, justi semmoista. Se löytyy sieltä. Justi semmoista puhuttu. Niin. Kuuliaisuuden siunaus, tottelemattomuuden kirous.
No Jumala on määrännyt sulla aika hyvän osan, jos sä oot kattonut Jeesus. Kyllä mä tykkäisin, että ihan jokainen sairas parantuu, kenen puolesta mä rukoilen. Ai sen takia, että musta tulee niin kuuluisa ja rikas varmaan sen takia sitten. Ei, vaan sen takia, että se ihminen saa avun. Hyvänen aika. Ei me olla täällä rakentamassa jotakin omaa missiota tai omaa jotakin kulttia tai sankaritarinaa. Me ollaan tuomassa taivasten valtakuntaa maan päälle. Näyttämässä isän hyvyys. Se on meidän tehtävä. Mutta kyllä, minä haluan näyttää Kristuksen. No onnistunko aina? No en onnistu. Raamattu sanoo, että vanhurskaskin lankea, mutta jää rätiköimään sinne tuskaansa. Kun se nousee jälleen. Me harjoitellaan tällä. Me ei ihan niin hyvin aina pärjätä asioissa, miten Jeesus pärjäsi. Mutta meillä on päämäärä olla Kristuksen kaltaisia täällä. Ja siihen meitä johdattaa meidän omat erinomaiset suoritukset, hyvät teot ja täydellinen teologia. Ei näin. Ei. Tai voit sä yrittää. Sä voit yrittää suorittaa tätä uskontoa ja uskon elämää ja vaikka mitä. Sä voit tehdä kärrynpyöriä ja sä voit tehdä pipareita ja sä voit ruokkia köyhät ja tiedätkö vaatettaa kaikki maailman ihmiset. Ja sä voit tehdä paikka mitä. Ja siltikään sä et muutu. Miksi sä et muutu omista teoista? No ihan ensinnäkin sen takia, että Jumala ei pyytänyt, että sinä muutat itsesi. Vai mitä me luettiin tässä aikaisemmin? Me muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauden niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Herra muuttaa! No mikä on nyt se meidän valinta? Herra, tässä mä oon ja mä haluan muuttaa. Tee säästöä, mihin mä en pysty. Mä voin leikata mun hiukset, siihen mä tarvitsen Jumalaa. Mä voin jäädä mun parran. Siihen varsinkaan ei tarvita Jumalaa, koska se lähtee näin. Mä oon tosi kiitollinen. Nää haiveneet haihtuu helposti. Mä voin muuttaa mun pukeutumistyyliin, siihen ei tarvita Jumalaa. Mä voin muuttaa jopa mun puhetyylin ja siihenkään ei tarvita Jumalaa. Mut se mitä mun sisällä on, sitä mä en pysty omassa voimassa muuttamaan. Mä oon yrittänyt vaikka kuinka paljon muuttaa itteen, mutta mä en pysty. Mä veikkaan, että sä oot törmännyt jossain kohtaa sun elämään ihan samaa asiaa. Sä haluat muuttua, mutta omassa voimassa sä et pysty. Varsinkin jos on kyse synnistä ja sä yrität omalla lihan käsivarrella muuttaa itteesi, niin sä kyllä saat jonkin verta pärjätä, kunnes sä löydät itse sieltä samassa ojasta. Siinä me tarvitaan nyt sitten jotakin. Ja mikä se oli? Jumalan kohtaamisen hetki ja aika. Onneksi iltoja tai iltapäivä. Tarvitaan Jumalan kohtaamista. Ja siellä me muutumme. Me ei tarvita edes täydellistä saarnaa. Tai me ei tarvita kaunista kuoroa. Tarvitaan vain Jumalan hengen läsnäoloa. Sehän saa liittyä. Missä hän saa toimia. Eikö se ole aika... Menikö tämä aika yksinkertaisesti itse asiassa? Voiko sinä muuttua kotona? Joo. Jos sinä annat Jumalan hengelle tilaa liikkua sun kotona, sun elämässä, sun työpaikoilla. Tiedättekö miten mun yksi työpaikka muuttuu? Mitä siellä tapahtui? Mä olin miehessä kaupassa töissä, jolla oli todella huono maine. Se oli sen ketju yksi huono maine ja liikkeitä. Mä menin sinne myymäläpäälliköksi aikanaan. Ja mä halusin nähdä siellä muutoksen. Mä laitoin tietyt ihan tämmöiset konkreettisetkin tavoitteet, mitä mä haluaisin siellä nähdä, minkälaisia tuloksia mä haluaisin nähdä tulevina vuosina. Ja tiedätkö, mä oon kokki ammatiltani, niin mulla ei ole kyllä mitään kaupallista osaamista noin niin kuin koulutuksen puolesta. Ehkä jotakin luonnollista kykyä saattaa olla jotakin niin lahjaankin sellaiseen
Mutta inhimillisesti, jos sulla on huonomaineinen liike, niin sen kulttuurin muutos voi olla tosi vaikeaa ja hankalaa. Mutta tiedättekö, miten mä aloin muuttaa sitä? Laitoin joka aamu ylistysmusiikin soimaan sillä, niin että kaikki kuulisi. Tykkäsin siitä tai ei. Meillä ylistysmusiikki soi siellä, kun me purettiin tavaroita ja laitettiin niitä esiin. Tiedätkö, ilmapiiri muuttuu, kun Herran henki tulee paikalle. Ja Herran henki tulee tasan joka paikkaan, missä ylistys soi. Missä Jeesusta ylistää, niin varmuudella Herran henki tulee paikalle. Ja tiedätkö, noin 3 vuotta mä olin siinä paikassa. Kaikki ne tavoitteet, mitkä mä olin asettanut 3 vuodessa, mikä on aika lyhyt aika, niin oli tullut täyteen. Ja tiedätkö, mun kuka toimi apulaismyymällä päällikkönä mulla, sillä se opiskeli samalla ammattiin siinä, se oli mahdollista siellä. Niin hän teki sitten siinä loppuvaiheessa, kun mä olin siellä vielä, niin tällaisen asiakaskysely. Niin asiakkaat sai kirjoittaa tämmöiseen palauteboksiin. Kokemuksia meidän liikkeestä, palautteita, hyvää huonoa. Sä tiedät, että suomalaiset, me ei anneta helposti palautetta, tai jos annetaan, niin sit se on niitä risuja. Eiks niin? Seurakunnassakin, miten monta kertaa, mä en tiedä, täällähän ei onneksi ole semmoista ongelmaa, mutta mulle saadaan joskus tulla sanomaan, vaikka on liian kovalla musiikin tai liian pimeätä tai liian kirkasta tai aina joku on pielessä, niin se tullaan kyllä sanomaan. Ei kukaan tule sitä sanomaan, olitko muuten hyvin miksattu tänään. Aivan. Todennäköisesti ei ole, jos minä miksaan. Se voi olla syy myös siihen, että mistä hyvä palautetta ei tule. No joo, ymmärretään. Mutta mitä ihmiset kirjoitti sinne? Ne kirjoitti muun muassa näin. Tulen hakemaan päivän hymyn täällä. Eikö ole? Tulen hakemaan päivän hymyn myymälästä kaupasta. Ei kuulosta ihan niin kuin normaalilta. Tai että täällä on tunnelma niin kuin jossakin lähikaupassa. Ja nyt mä puhun edelleenkin konseptimyymälästä, jossa ei ole hirveästi tilaa niin kuin tämmöiselle oman näköiselle jutulle. Tai tunnelmalle. Ihmiset aisti sen. Ihmiset koki sen ja ne alkoi käymään siellä, koska he olivat huomanneet, että ilmapiiri muuttui. Siunaus oli tullut sinne. Sitten siellä oli aina uskovia muitakin töissä mun lisäksi. Ja siellä jo muutama asiakaskin tuli uskoon. Siunauksen voima. Eräs nainen parantui tullessaan kauppaan. Se oli just tuttu asiakas, jolle mä olin puhunut hengellistä asioista monta kertaa kaupassa käydessä. Yksi päivä hän tuli sinne kauppaan niin, että hän ei pystynyt päätä liikuttaa. Hän oli tullut joku noidonnuoli tai tällainen, hän niin vaivoin siihen kärryyn nojas ja teki ostoksensa. Mä mietin, että hyvänen aika, että tämä nyt ei varmaan ihan niin saisi tehdä täällä kaupan puolella näin. Tai jos mun esimies kuulisi, niin mä en tiedä, tykkäisikö se, että täällä rukoillaan sairaiden puolesta kaupan käytöllä. Mä palasin varmaan päälle ja mä odotin, että hän tulee kassan toiselle puolelle. Sanoin, että aina mä autan nää sun ruokakassit tonne sun autoon. Ja sit me oltiin siinä hänen auton luona. Mä sanoin, että saanko mä rukoilla sun puolesta. Ja sit mä sain rukoilla hänen puolesta. Kyyneleet alkaa valua ensin silmistä. Ja sitten ehkä minuutin kestänä rukous. Niin hän itse alkaa pyöritellä päätään ja sit laittaa kädet maahan. Ja hän on kuitenkin yli 50-vuotias rouvas henkilö. Ja kaikki kipu oli poksahtanut saman tien pois. Ilmapiiri kun muuttuu, niin ihmeitä myös tapahtuu. Ihmiset vapautuu, ihmiset parantuu, ihmiset eheytyy. Ja ennen kaikkea se sisäinen maailma muuttuu. Sinne syttyykin toivo, sinne syttyykin ilo, sinne syttyykin halu. Että mä oon maistanut Herran hyvyyttä ja mä haluan, että joku muukin saisi maistaa tätä. Tähän maan päällä tehdään asioita. Muistan, että tämä on kuolevainen maailma. Tämä meidän keho on kuolevainen, mutta meidän sisällä on jollakin iankaikkista. Me ollaan matkalla iankaikkisuuteen. Raamattu sanoo täällä ensimmäisessä korinttolaisessa kirjassa luvussa 15. Ja kesä 48 näin, että millainen maallinen oli
sellaisia ovat maalliset. Millainen taivaallinen on, sellaisia ovat myös taivaalliset. Ja niin kuin meissä on ollut maallisin kuva, niin meissä tulee olemaan myös taivaallisen kuva. Taivaallinen kuva. Siellä on se meidän päämäärä. Mennään kirkkaudesta kirkkauteen. Muutetaan päivä päivältä. Ja vaikka sinä tai minä epäonnistuttais, kompastuttais, mokattais, niin se matka ei mene niin, että sä lähdet lähtöruutuun, vaan sä jatkat siitä, missä sä olit. Se ei koskaan mene sinne, nyt aloittaa alusta, vaan sä jatkat siitä, missä sä olit. Mutta sen sanon, veljet, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. Tämä on sitä katoavaista, mitä me nyt nähdään tässä. Mutta me katsotaan sinne silmiin vähän syvemmälle, että nähdään jotakin ikuista. Ja tiedätkö, niin paljon kuin me nähdään tässä Kristus toisissamme, vaikkakin vielä vajavaisesti, kehittyvänä ja kasvavana, niin tuolla maailmassa on ihmisiä, maailma on täynnä ihmisiä, jotka Jumala loi omaksi kuvakseen, jonka pitäisi olla tässä samassa tarkoituksessa, missä minä sinä nyt ollaan. Ja siellä on myös iankaikkisuus olentoja, jotka ei lakkaa olemasta, vaikka tämä näkyväinen lakkaa olemasta. Tiedätkö, pari päivää sitten mä mietin tämmöistä vähän niin kuin semmoisia diipimpiä juttuja. Mä mietin semmoista, että mitä sen on väliä, onpa sitten kyse kaukaisista tai läheisistä ihmisistä, että jos ne joutuu helvettiin, kun minä menen taivaaseen, niin minä en muista mitään pahaa, enkä negatiivista. Ja todennäköisesti mä laskeskelin ne, että mä en muista myöskään niitä mulle täällä niin kuin rakkaita ihmisiä ja läheisiä ihmisiä. Että eikö mulla ole aika hyvä osa? Nyt sun pitäisi katsoa viimeistään tuomitsevasti mua. Jos et katso, niin sit nyt täytyy herätä. Miksi sun pitäisi katsoa mua tuomitsevasti nyt? Eikö tuo ajatus ole todella itsekäs ajatus? Koska ne, jotka menee helvettiin, niin ne silti on olemassa. Vaikka mä en enää tietäisi niitä. Ne ihmiset kärsii ikuisuuden kadotuksessa. Vaikka mulla olisi kuinka hyviä asia. Kuinka itsekäs ajatus on ajatella, että mitä silloin väliä niistä muista, kun minä en enää niitä muista. Tämä pysäytti mut. Mä en tiedä, se oli joku Jumalan juttu siinä menossa. Mä viime aikoina, mua on satuttanut äärettömän paljon se, että näyttää siltä, että seurakunnalla ei ole hätä sieluista. Näyttää. En tiedä onko, mutta näyttää siltä. Ja silloin palasi siihen äskeiseen kuvaan, mitä mä mietin. Kuinka itsekäs seurakunta voi olla. Me ei olla kaikki katuevankelista. Mä en ole todellakaan katuevankelista. Mutta mä silti teen joka päivä joitakin toimia, mikä voi saada ihmisen kohtaamaan. Some on erittäin hyvä sellainen. Esirukous voi olla erittäin hyvä sellainen. Sitten kutsuu ihmisen johonkin tilaisuuteen voi olla sellainen. Se, että saarnaa seurakunnassa on erittäin hyvä sellainen mun mielestä. Mutta seurakunnassa meidän saarnoja ei pitäisi olla vaan sitä, että me saarnataan sen takia, että on kiva saarnata tai että ihmiset olisivat ihan fiiliksi, että voi olla hyvä saarna. Ei. Saarnaamisen tarkoitus on ilmentää Jumalan valtakuntaa täällä, jotta me olisimme sen Jumalan hengen vaikutuspiirissä, jossa me muuttuisimme, jotta meille tulisi hätä niistä sieluista, jotka on vielä menossa kadotukseen. Jotta meissä näkyy se voima ja kyky todistaa Jeesuksen herraudesta. Mikä yksi todiste on Jeesuksen herraudesta? Meidän keskinäinen rakkautemme. Mun raamatussa lukee ainakin ihan selvästi,
että meidän keskinäinen rakkaus on todistus tälle maailmalle, että Jeesus on Jumalan poika. Johanneksen evankeliumista voit mennä lukemaan. Mitä minä voin tehdä tähän? Mä rakastan sua veli lujemmin. Näin lujaa! Nyt mä oon rakastanut sua tosi hyvin. Pieleen meni kuin lihassa. Pystytäänkö me omassa luomissa rakastamaan? Ei. No missä me sitten saadaan se rakastus? Jumalan kohtaamisessa. Siellä missä Jumala puhuttaa meitä. Mun raamatussa lukee, että Jumalan rakkaus on vuodatettu meihin Pyhän Hengen kautta. Mitä sun raamatussa lukee? Jos Pyhä Henki on annettu mulle armosta, niin eikö rakkauskin ole silloin armosta? Ja silloin on tullut kyky rakastaa Jumalan kohtaamisen kautta. Miten tärkeää on kohdata Jumalaa? Se vaikuttaa ihan kaikkeen. Se vaikuttaa tähän yhteyteen, se vaikuttaa siihen, että maailmassa ihmiset näkee, että hei, Jeesus on todellinen. Se vaikuttaa siihen, että sairaat parantuu, vanhemmat vapautuu, syntiset saa armon. Niin tärkeä on Jumalan kohtaamisen. Hei. Se muuttaa minua ja se muuttaa yhteisöä. Aamen. Kiitos Jarno, me lisääntymme semmoisen, että mitä tarvitaan, niin tuota. Elävää virtaa, siis Pyhää Henkeä. Me tarvitaan niin kipeästi Pyhän Hengen täytymistä tässä ajassa. Kiitos Jarnolle tosiaan. Voisiko Ilona kohtapuoli soittaa, jos kerättäisi niin rakkauden lahja seuraavana työhön. Mä haluan tuosta pari sanaa sanoa niin on semmoinen tilanne, kun on haasteita tässä ajassa ihmisillä ja on epätietoisuutta tulevasta, niin tiedättekö, seurakunnat kärsii taloudellisesti entistä enemmän, koska ihmiset on laittaneet lompakot kiinni niin sanotusti. Se näkyy ihan TV7 asti, se näkyy seurakunnissa laajasti, koska pelätään tulevaisuutta. Tulevia päiviä. Mä haluan tämän sanoa vaan, että ei katsota maalliseen, vaan meidän taloutemme, meidän kaikki asiat on Herran kädessä. Mä tuon pari raamatun kohtaa tästä esiin. Tuttu ensimmäinen tuonne Galatalaiskirjeeseen, tuttu raamatun kohta, jakeessa 7, sanotaan näin, että älkää eksykö, Jumala ei salli itseänsä pilkata, sillä mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Okei? Sitten mennään saarnaajan kirjaan, lukuun 11. Saarnaajan kirja, lukuun 11, jakeessa 4 sanoo erittäin tärkeät sanat. Joka tuulta tarkkaa, ei kylvä. Jumalan sana on ihmeellinen, se on niin syvää, se on niin laaja. On usein käy niin, että mäkin olen lukenut kymmeniä kertoja raamatun läpi. Mä luen joka ikinä päivä raamatua. Silti Pyhä Henki välillä niin kuin avaa entistä syvemmälle yksittäisten jakeiden niin kuin syvyyden. Raamatun sana on niin valtavan syvää ja laaja, semmoinen aarrearkku, että se ei koskaan niin kuin etu pohja vastaan. Ja tämäkin sana, tämä on valtavan laaja, valtavan tarkka, siis valtavan tärkeä sana, joka tuulta tarkkaa ei kylvä. Eli joka katsoo ajallisen maailmaan, tämän ajallisen elämän olosuhteita, vaikeuksia, niin se ei kylvä. Ja miten Jumalan sana jatkaa? Ja joka pilviä välyy, ei leikkaa. Eli se mitä tässä sanotaan on se, että jos me katsotaan maailman olosuhteita, tilanteita, asioita, että nyt on epävarmaa taloudessa ja nyt on energiahinta nousemassa ja polttoainehinnat nousee ja ruokahinnat nousee. Mäpä en kylmäkään Jumalan valtakuntaa. Ja mitä sana sanoo? Joka tuulta tarkkaa ei kylmä ja joka pilviä päly ei leikkaa. Eli jos meidän elämämme on sitä, että me katsotaan tähän maalliseen aikaan, niin
me ei myöskään leikata. Eli me ei myöskään niitetä. Tiedätkö, Jumalan valtakunnassa ei ole inflaatiota. Jumalan valtakunnassa ei ole energiakriisiä. Siellä ei ole korkeita ruohintoja, polttoaineen hintoja. Jumalan valtakunnassa ei ole hysteriaa. Siellä ei ole talousongelmia. Mitä Herra sanoo? Akkai 2 luvussa. Minun on kulla. Minun on hopea, sanoo Herra Sebaot. Kuka on Herra Sebaot? Tarkoittaa sotajoukkojen Jumala. Me ollaan sotajoukkoa. Kyllä, sinä ja minä. Minun on kullat ja hopeat, sanoo Herra. Joka tuulta tarkkaa ei kylmä. Eli jos me katsotaan tämän maailman olosuhteita, korkeita hintoja, me ei kylvetä silloin Jumalan sanaa. Me ei kylvetä siis Jumalan valtakuntaan, mutta silloin me ei voida myöskään niittää. Eli joka tuulta pilviä pälyy ei leikkaa. Mä vetoan täällä oleviin ihmisiin, en tiedä onko se striimi vielä päällä. Nyt on aika meidän vetää itseämme niskasta kiinni uskovien. Ja alkaa pitämään seurakunnasta huolta. Seurakunta on tärkein asia maan päällä. Me ollaan uskovina Kristuksen seurakunnan perheenjäseniä, ruumiin sen kuuluvia. Me ollaan perheenjäseniä. Ja Herra kutsuu meitä kaikkia pitämään seurakunnista huolta. Niin että kun aika käy tiukemmaksi, niin meidän pitäisi itse asiassa avata lompakkoa enemmän Jumalan valtakuntaa. Koska mitä ihminen kylvää? Sitä hän niittää. Sitä hän niittää. Herra puhuu meille sitä, että ei tarkoita tuulta, ei tarkoita pilviä, niitä maailman olosuhteita, vaan kylvetään omistamme Jumalan valtakuntaa. Ja Herra pitää meistä huolta. Herra pitää meistä huolta. Minun on kullat, minun on hopeat, sanoo Herra. Mä oon nähnyt tämän omalla osallani, omassa elämässäni lukemattomia kertoja. Jumala pitää huolta. Ihmeellisillä tavoilla ja ihmeellisesti. Näillä sanoilla.